Vittu juu. Ja nyt tää näyttää paljon paremmalta. Se oli muuten ihan pimeä se tuoli. Siihen tuli taas CV-vika vissi. Ei mut kun nyt se näkyy oikeesti. Ai nyt näkyy kaikki se nahka. Joo nyt se oli ihan niinku ihan musta. Musta ku... Vakka. Ei hemmetti. Hei tuolla on toi mäkki, mikä se oli? Eiku, käytiinkö me siellä? Ei. Palaisiko palannu? Koitan... Niin haise. Akkoja asun ainakin vitussa joku käsilaukku. Ei tää on kyllä hullun pikkuna. Mä saan otettu 7000 jotain kuvaa. Miten mä, hei ku, onks mä puhunut, että mä saan mukaan 7K otettu, ei? Hei, joku on tuonut omaa vuosijuttuus tänne vai? Onko? Oh. Kyllä jollain on pokkaa. Vaan mä asunut tässä. Niin sekin voi olla. Sekin voi olla. Se on oikeesti, miss vittu, tää on oikeesti ihan sademetsä. En tiedä. Tää on se luku. Silloin kaikki alko. Tää paska vitu video. Nää on ihan uudetkin nää melkein nää kengät. Ei nää mitkä mulla on, mut ai vittu oikeesti näitä hyttysiä. Oikeesti mulla niinku... Ne aina ehtii pistämään, mut sit... Loppujen lopuksi joo. Sademetsäs. Oi. Jos täällä oikeesti niinku rupee niinku satamaan, niin vittu mä huudan. Ei mitään, et huuda mitään. Ei kun se oli kolmelta. Piti alkaa tihuttamaan kolmelta, juu. Niin oli mukana. Sä et tiedä. Toivottavasti ei tuu mikään naulajalka, tää se on ihan mahdollista, juu. Mitäköhän nääkin kämpät ois oikeesti ollu? Tää on varmaan joku varasto ollu. Ehkä. Taasko meidät piiri tätä? Tuleeks Putin? Missä Putin on? Onks Putin tois? Joo, kato. Ai helvetti kai. Näyttää silleen, että tulis mukaan ylivalottunut video, vaikkei todellakaan tuu. Ihan päin perässä, että saa säädettyä. Joko siitä tulee liian tumma tai sit siitä tulee tosi vaalia. Mä laitan EV1. Kuvataan me vielä se punainen. Onks? Se niin sellainen hassu pitkä näkin alhaa jalkatasolla. Joo. Mikä niin toinen toi? Niinku toi pitää. Se on tää. Se on tää taas. Ei se haittaa, jos se on se. Ei. Ihan kuva banaana. Älä perkele. Sademetsäfiiriksen. Huomannutkaan. Niin joo. Tää näyttää tästä ihan hyvältä, mut sit kun mennään sisään.
Kyllä tääkin pian menee kasaan. En mä ihmettele yhtä. Niin, niin. Mitäs luulet? Onks ne kivoja? Ei. Jaha. Ei sit. Tästä tulee ihan pimeäksi. Onko mennyt rikkiä ja jäänyt tuota kengänpohjaa vaan? Niin joo. Tästä tuli taas ihan pimeä. Ja no. Oi Jeesus. Ja muovimatto. Ei hemmetti ees näy. Toikin varmaan kato romahtaa. Niin voi tulla meidänkin päälle. Mä tippu ite alas. Ei mulla ei ole huono idea, että sieltä voisi joku tulla meidänkin lisäksi. Ja joskus. Miten tuli niin paljon paperia? Aa, kunnon paskapaperia. Aika jännä maalaus. Niin joo. Siis niinku onks tänne, miten tänne oikeesti niinku kerääntyy tämmöset niinku paha, vitun paperimäärät? Näin pahasti. No miksi kuka toisi tämmösiä vanhoja papereja? Sekin joo. En mä kyllä oikeesti, mä en niinku ymmärrä, se on niinku joissain muissakin toisi. Mun mielestä, teissä tää ovi ei ollut tässä silloin viimeksi. Eikö? Ei. Ei ollut, se oli silloin toistepäin. Pöydälläpä lyliski nyt, ettei tuu huutoi. Aika mahtava ihminen asunut, kun mä oon vettä. Niin jo. Täällä lukee kaikki Hesan jutut. Eiks me siellä olla? Joo, moro, tää on se. Tää on se, mikä menee alas. Tää on niin paskatasoinen. Tää lukee poliisit joutunut lopettaa. Onko? Joo, ei voi, se on joku vitsi vaan. Tuleeks Putin taas? Mitä Putin on? Oikeesti mikä vittu sitä riivaa? Koko ajan piirittää meitä. Eiks tänne vittu lopu jo? Kuvasitko sä tän huoneen? Toi. Ei hemmä. Täällä lukee jotain, että jos kiinnostaa tehdä jotain, niin sit sun pitää soittaa. Mitä siinä? Muovipussi. Mm-hmm.
Eikö se ollut ihan hullu vidi tämmönen, että vittu, pitäisikö Endi? Ai niin, se on se sauna. Ei vaan ei se ollut edes sauna. Mistähän ei edes ollut mikä sauna? Mä en muista mikä se on. Se on aina kun on tommonen pieni, niin aina luulee, että se näyttää siltä. Vielä se. En mä tiedä, mut miksi joku semmonen olisi täällä sit. Ei voi tietää. Mä kattasin just, että noin on aika hauskoja noin puiset haarukat, joku paketti, mistä vittu tommosia on saanut, kato. Kato muuten. Missä on puisia haarukkoja, ne on jotain saksalaistekonäköjä ja Stalinin aikaisin. Voisi mulla ottaa pää tänne kattoo melkeinkin ihan kuin olisi koko ajan näin. Ihan kuin olis. Sillä oli kun niinkin. Oli joku farkut. Joo, mä sanoin siitä kans, että ilmaiset farkut ois tarjolla. Todellakin, todellakin. Suvi! Tai no sekin. En tiedä mitä on käytetty. Tällä on kyllä aivan. Niin joo. Mun ei mitään liikaa. Eiks tää olla aika lähellä kuulla tässä? Joo. Joo.